Toteaa, että palleihin koskee aivan saatanasti. Päätä mennä seuraavana aamuna sairaalaan näyttämään palleja. Lääkäri tutkii palleja ja toteaa, että siemenjohtimet ovat paskana ja kysyy, miten tämä tapahtui. Mieti, mitä selittää lääkärille välttyäksesi häpeältä. Saa sanaakaan suusta, ennen kuin näet, kuinka lääkäri kurottaa omiin palleihinsa. Ala taas raivokkaasti pyörittämään palleja aseena. Lääkäri repii vaatteensa irti ja tekee samoin. Luo katsekontakti. Ei perkele, se on se sama vanha Körmy sieltä höyrysaunasta. Alkakaa taas kiertää kehää kassit pään vierellä viuhuen. Körmy lyö palleillaan vasempaan käteesi. Lyö vanhusta oikeaan sääreen. Vanhus hätkähtää ja lyö ohi. Ota kaikki irti hänen virheestään. Heilauta kivekset 1000 auringon voimalla vanhuksen naamalle. Kuuluu erittäin kova rusahdus. Hätkähdä kivusta. Näe, että pallisi ovat menneet Körmyn päästä suoraan läpi. Nopeasti laita vaatteet päälle ja lähde karkuun sairaalasta.